Mä olen ehkä tyypillisesti semmoinen suomalainen opettaja, joka päätti ryhtyä opettajaksi sen takia, että mulla oli vähemmän hyviä koulumuistoja. Suurin osa mun koulukokemuksista nuorena ei ollut niin kauhean mukavia. Ja mä muistan, että mä jossakin vaiheessa tajusin, että, että hetkin, että mä voisin ryhtyä opettajaksi ja, ja tavallaan näyttää, että näitä asioita voi tehdä toisellakin tavalla kuin mitkä ne mun omat kokemukset. On, mulla on ollut monia ihan hyviä mukavia opettajia, mukavia muistoja. Mun isä oli yksi mun ensimmäisistä opettajista kansakoulussa, tai silloin kun mä olin ihan nuori. Mutta jos nyt mä otan kirjaimellisesti tämän kysymyksen, että mikä on paras koulumuisto, niin ehdottomasti mun parhaat koulumuistot tulee siltä ajalta, kun mä olin itse opettajana tuossa Ratakadun normaalikoulussa siihen aikaan. Ja siellä tietysti silloin nuorena opettajana, kun menee kouluun ja on kaikki päätäynnä näitä ihanteita ja miten näitä asioita pitäisi sitten niin kuin viedä eteenpäin. Semmoiset hyvin nopeasti ohikiitävät hetket jossakin jonkun oppitunnin jälkeen, kun huomaa näistä omista oppilaista, että heitä, hän on jollakin tavalla niin kuin tajunnut jonkun vaikean jutun, mikä itselle on saattanut koulussa olla täysin niin hebreja, että se on mennyt ihan yli hilseen, mutta sitten on jollakin tavalla pystynyt sen asian niin kuin käsittelemään niiden oppilaiden kanssa niin, että että ne ymmärtää, löytää siitä tavallaan sen iloisen sen, kiinnostavan puolen. Mä opetin matematiikkaa ja luonnontieteitä. Se oli paljon, melkein joka päivä oli sellaisia asioita, että joku tuli sanoa, että mä en ymmärrä tästä niin kuin mitään. Et kyllä ne on ollut sellaisia upeita juttuja. Sitten mä muistan, yksi tämmöinen erikoinen koulumuisto on ehkä ajalta, joka saattoi olla juuri saman vuoden aikaan kuin missä me nyt ollaan tammikuun tammikuun puolenvälin aikaa, jolloin oli tosi kovat pakkaset, niin kuin nytkin on. Ja meillä oli sitten tiedeviikko tuossa Norsin koulussa. Ja, ja me opettajien kanssa mietittiin, että millä tavalla me voidaan niin konkretisoida joitakin tieteellisiä fysiikan tai kemian ilmiöitä näille nuorille, niin että ne kerta näkee, että mistä on niin kysymys. Ja ja keksittiin sitten semmoinen, että pistetään tuohon Norsin pihalle kovalla pakkasella tämmöinen iso tynnyri, joka pannaan täyteen vettä ja ja sitten minut äänestettiin menemään keskellä koulun pihaa sinne, ja kovalla pakkasella uimahousuissa sinne tynnyriin. Ja katsotaan, että kuinka paljon sieltä tulee niin kuin vettä pois. Ja sillä sitten näytettiin näille oppilaille, siellä oli parisen sataa nuorta katsomassa siinä pihalla, että mikä on ihmisen tilavuus, miten se niin kuin lasketaan. Ja, ja mä, en silloin, mä en pidin tätä silloin niin kuin hauskana ja hassuna juttuna. Mutta sitten mulla on jälkeenpäin, kun mä olen tavannut oppilaita tuolla kadulla, siis ihan 20 vuoden jälkeen, niin... Moni on tullut sanomaan, että hei, sä olit se opettaja, joka meni siihen tammikuussa sinne tynnyrin keskelle niin pakkasella. Ja mä aina kysyn, että muistatko sä, miksi mä tein sen? Totta kai mä muistan, että sillä laskettiin ihmisen tiheyttä. Ja mä kysyn, että muistatko sä vielä, miten se tiheys, mikä se on? Ja totta kai mä muistan sen. Että, että, että niin tämmöisiä, hetkiä, kun tulee, jotka niin sitten palaa pidemmän ajan takaa niin kuin jollakin tavalla tämmöisissä kohtaamisissa, niin kyllä nämä on ollut silloin, niin kuin, silloin niin kuin tavallaan tajuaa sen, että siinä opettajan työssä on, siinä on paljon sellaisia hauskoja, mielenkiintoisia juttuja, joka on jättänyt monelle nuorelle sitten niin kuin pysyvät merkit. Mutta kyllä muun omasta työstä tulee monet näistä, näistä positiivisista muistoista.